No niin, kollegat. Kehittymismahdollisuudet. Oho, muuttuvat työnkuvat. Meidän Audi-puolella niin sehän on paljon laajempaa, mitä yleensä kuvitellaan, että koko ajan alati muuttuva maailma, vastuullisuushommat, tämä varmennustyö, toiminnan jatkuvuuteen liittyvät asiat, me annetaan näistä johtopäätökset. Ei ole pelkästään niin kuin myynnin ja ostojen aineistotarkastamista, vaan kaikki myös sitä taustalla, mitä ei välttämättä ulospäin näy. Mä itse koen, että mun työ on merkityksellistä niin kuin kahdella tapaa, eli se on yhteiskunnallisesti merkityksellistä ja sitten taas toisaalta se on merkityksellistä minulle itselleni. Eli tykkään siitä, että työ on muutakin kuin sitä, että käyn 8-4 istumasta ja saan sieltä palkan, jotta voin ostaa ruokaa kotiin. Eli meillä on tosi paljon kehittymismahdollisuuksia ja sitä kautta se tuo mulle tosi paljon merkityksellisyyttä. Heti kun on siihen itse ollut valmis ja osoittanut kiinnostusta, niin on saanut niin kuin kehittyä ja kasvattaa sitä omaa roolia ja olla niin kuin muovaamassa sitä, että minkälaiseksi meidän Rovaniemen toimisto vaikka niin kuin sitten on muotoutunut. Eri palvelualueet ja mahdollisuus siirtyä niiden välillä. Oi, että hyvä. Mä laitan saman takaisin yhteistyö. Meillähän joustavuus näkyy ihan joka päivässä työssä, että ei ole tiettyä 8-4 kuvaa, vaan meitä on aamu- ja iltaihmisiä ja saadaan kyllä soviteltua pakolliset tapaamiset niin, että ollaan sitten paikan päällä tai etänä. Jos sinua kiinnostaa talous ja tykkäät myöskin työskennellä ihmisten kanssa ja haluat työyhteisön töihin, jossa on tosi hyvä työyhteisö, niin tervetuloa.